Oppitunti 1. Leivän leivonta. Toivon niin. Onko sinulla vinkkejä ensikertalaiselle leipojalle? Kyllä, ehdottomasti. Aloita yksinkertaisella reseptillä ja muista seurata mittoja tarkasti. Se on hieno idea. Tarkkuus näyttää ratkaisevan tärkeältä leivonnassa, varsinkin hiivan kanssa. Täysin. Älä myöskään unohda antaa taikinan kohota kunnolla. Se on välttämätöntä hyvän koostumuksen kannalta. Olen kuullut, että myös vaivaaminen on tärkeää. Se kehittää taikinaan gluteenia. Täsmälleen. Vaivaa sitä tasaiseksi ja joustavaksi saadaksesi parhaat tulokset. Olen innoissani voidessani kokeilla. Haluaisin tuoretta leipää kotona. Kyllä, mikään ei ole aivan samanlaista kuin leivonnan tuoksu. Se on niin lohdullista. En malta odottaa, että pääsen maistamaan tuloksia. Toivottavasti siitä tulee hyvä. Oppitunti 2. Hotellin palvelut. Hotelli kuulostaa myös ihanalta. Kyllä, meillä on ravintola, jossa tarjoillaan aamiainen, lounas ja illallinen. Se on upeaa. On aina mukavaa, että ruokapaikkoja on juuri siellä, missä olet. Täysin. Se tekee siitä kätevän, varsinkin pitkän tutkimuspäivän jälkeen. Kyllä, ja tykkään kokeilla paikallisia ruokia matkoillani, joten ravintolan pitäminen paikan päällä on bonus. Täsmälleen. Odotan innolla, että pääsen maistelemaan heidän ruokiaan ja nauttimaan rentouttavista aterioista. Mielestäni se on loistava tapa uppoutua paikalliseen kulttuuriin ilman, että tarvitsee mennä kauas. Kyllä, ja se antaa meille myös mahdollisuuden rentoutua ja pohtia seikkailujamme. Olen samaa mieltä. Lisäksi on mukavaa, että on mahdollisuus syödä mukavassa ja kodikkaassa ympäristössä. En malta odottaa, että pääsen tutustumaan menuun ja katsomaan, mitä herkullisia vaihtoehtoja he tarjoavat. Oppitunti 3. Ostosvalinnat. Tällä alueella on niin monia myymälöitä, joista valita. Se on totta. Se voi joskus olla ylivoimaista, mutta on jännittävää, että on vaihtelua. Ehdottomasti. Onko sinulla mielessäsi tiettyjä myymälöitä, joissa haluaisit käydä? Kyllä, olen kuullut muutamista putiikeista, joissa on ainutlaatuisia vaatteita ja asusteita. Se kuulostaa kiehtovalta. Rakastan tukea paikallisia yrityksiä, jotka tarjoavat jotain erilaista. Täysin. Lisäksi voit löytää tuotteita, joita et näe suuremmissa ketjukaupoissa. Kyllä, ja näillä ainutlaatuisilla löydöillä on usein erityinen tarina takanaan. Täsmälleen. Mielestäni on mielekkäämpää tehdä ostoksia paikoissa, jotka heijastavat paikallista kulttuuria. Olen samaa mieltä. Tehdään lista kaupoista, joissa haluamme vierailla, ja suunnitellaan ostosreittimme. Oppitunti 4. Muisti ja arvo. Toivoisin, että minulla olisi hyvä muisti, jotta voisin muistaa kaiken tärkeän. Se on arvokas taito. Muistomme muokkaavat sitä, miten koemme kokemuksia ja ihmisiä. Täsmälleen. Olen huomannut, että joskus unohdan pieniä yksityiskohtia, joilla voi olla myöhemmin merkitystä. Kyllä, ja se voi olla turhauttavaa, kun et muista jotain, jonka tiedät sinun pitäisi muistaa. Olen samaa mieltä. Päiväkirjan tai muistiinpanojen pitäminen voi auttaa vangitsemaan nämä hetket myöhempää käyttöä varten. Täysin. Se on loistava tapa säilyttää muistoja ja pohtia niitä myöhemmin.
Lisäksi voi olla hauskaa muistella kirjoittamaasi ajan mittaan. Kyllä, mielestäni kokemusten dokumentointi lisää syvyyttä henkilökohtaisiin historiaihimme. Haluaisin aloittaa päiväkirjan vangitakseni ajatuksiani ja muistojani tehokkaammin. Oppitunti 5. Kuntotunti. Hei! Oletko kuullut uudesta kuntosalin kuntotunnista? Kyllä, minulla on. Se kuulostaa jännittävältä. Olen etsinyt uutta tapaa pysyä aktiivisena. Minä myös. Uskon, että uusien luokkien kokeileminen voi pitää asiat tuoreena ja hauskana. Täysin. Monipuolisuus on avainasemassa ylläpitämään motivaatiota ja kiinnostusta kuntoa kohtaan. Olen samaa mieltä. Lisäksi se on loistava tilaisuus tavata uusia ihmisiä, joilla on samanlaiset terveystavoitteet. Kyllä, ja energia ryhmätunneilla voi olla todella motivoivaa. Varmasti. Odotan innolla, että pääsen kokeilemaan sitä ja katsomaan millaista se on. Sama täällä. Mielestäni se voisi olla loistava lisä rutiineihin. Suunnitellaan yhdessä, siitä tulee hauskempaa niin. Oppitunti 6. Päivittäinen sisällyttäminen. Se on mahtavaa. Kuinka sisällytät liikunnan päivittäiseen rutiinisi? Yritän varata joka päivä tietyn ajan harjoitteluun, mikä auttaa minua pysymään johdonmukaisena. Kuulostaa vahvalta suunnitelmalta. Rutiini tekee siitä helpompaa pitää kiinni. Kyllä, ja yhdistän myös erilaisia harjoituksia pitääkseni asioiden mielenkiintoisena. Se on fiksua. Monipuolisuus voi auttaa ehkäisemään tylsisyyttä ja työstämään erilaisia lihasryhmiä. Täsmälleen. Haluan vuorotellen kardio, voimaharjoittelu ja joustavuusharjoituksia. Se on hieno lähestymistapa. Se takaa monipuolisen kuntoiluohjelman. Kyllä. Lisäksi mielestäni on tärkeää kuunnella kehoani ja mukautua tarpeen mukaan. Olen samaa mieltä. Sinulle sopivan vaihtoehdon löytäminen on avain terveiden elämäntapojen ylläpitämiseen. Oppitunti 7. Matkustusturvallisuus. Hyvä pointti. Turvallisuus on myös tärkeää, varsinkin kun matkustat uusiin paikkoihin. Kyllä, meidän pitäisi tutkia matkaohjeita ja suosituksia määränpäähämme. Täysin. Tietojen saaminen voi auttaa meitä välttämään mahdollisia riskejä ja pysymään turvassa. Olen samaa mieltä. Matkaa suunnitellessa on aina parempi olla ennakoiva turvallisuuden suhteen. Kyllä, ja paikallisten tapojen tai määräisten tarkistaminen voi myös olla hyödyllistä. Täsmälleen. Kulttuurin ymmärtäminen voi parantaa kokemustamme ja estää väärinkäsityksiä. Mielestäni on tärkeää kunnioittaa paikallisia käytäntöjä ja asettaa samalla turvallisuutemme etusijalle. Kyllä. Pieni valmistautuminen voi auttaa varmistamaan sujuvan ja nautinnollisen matkan. Olen iloinen, että keskustelemme tästä. Se auttaa meitä tuntemaan olonsa turvallisemmaksi matkasuunnitelmistamme. Oppitunti 8. Pitsisi luominen. Ehdottomasti. Lyhyen ja mukaansa tempaavan puheenvuoron laatiminen, joka korostaa asiantuntemustasi, on välttämätöntä hyvän vaikutelman luomiseksi. Olen täysin samaa mieltä. Hyvin valmisteltu pitch voi todella kiinnittää yleisösi huomion. Täsmälleen. On tärkeää keskittyä avainkohtiin
jotka esittelevät taitojasi hukutamatta niitä yksityiskohdilla. Kyllä, ja selkeän, vakuuttavan kielen käyttäminen voi auttaa välittämään viestisi tehokkaasti. Täysin. Uskon, että sävelpuheen harjoitteleminen muutaman kerran voi myös lisätä itseluottamustasi ennen sen esittämistä. Se on hieno idea. Se auttaa silittämään kaikki kiusalliset lauseet ja takaa sujuvan toimituksen. Kyllä, ja palautteen saaminen muilta voi tarjota arvokkaita oivalluksia siitä, miten sitä voidaan parantaa edelleen. Ehdottomasti. Yhteistyö johtaa usein ideoiden jalostukseen ja niiden vahvistamiseen. Uskon, että vakaalla kentällä voit avata ovia monille mahdollisuuksille. Oppitunti 9. Prinsessaunet. Joskus ajattelen, että haluaisin olla prinsessa, se näyttää niin lumoavalta elämältä. Tuo on mielenkiintoinen ajatus. Prinsessana oleminen tuo mukanaan monia etuja, eikö niin? Täysin. Kauniit mekot, suuret pallot ja kuninkaallinen kohtelu olisivat uskomattomia. Kyllä, mutta mietin, onko se niin täydellinen kuin miltä se näyttää. Myös vastuuta pitää olla paljon. Totta. Uskon, että julkisten esiintymisten ja odotusten käsitteleminen voi olla melko stressaavaa. Kyllä, ja henkilökohtaiselle vapaudelle on todennäköisesti vähän tilaa. Sinun on noudatettava niin monia protokollia. Täsmälleen. Se on kompromissi ylellisyyden ja yksityisyyden menettämisen välillä. Oikein. Luulen nauttivani sen seikkailusta, mutta haluaisin myös itsenäisyyteni. Se on pätevä pointti. Ehkä se liittyy enemmän fantasiaan kuin prinsessana olemisen todellisuuteen. Oppitunti 10. Kestävyysurheilu. Olen lukenut urheilijoista, jotka kilpailevat suurta kestävyyttä vaativissa lajeissa, ja se on varsin vaikuttavaa. Kyllä, on uskomatonta, kuinka he työntävät kehoaan äärirajoille, usein harjoittelevat tunteja joka päivä. Täsmälleen. Monet heistä käyttävät epoteaa, mikä parantaa heidän suorituskykyään, vaikka se on kiistanalaista. Se on totta. Se herättää tärkeitä eettisiä kysymyksiä oikeudenmukaisuudesta urheilussa. Kyllä, ja se pistää miettimään, kuinka paljon nämä aineet vaikuttavat harjoitteluun ja luonnollisiin kykyihin. Oikein. Se on hieno raja suorituskyvyn parantamisen ja urheilun hengen ylläpitämisen välillä. Olen samaa mieltä. Urheilijoita tulee juhlia heidän kovasta työstään, mutta ei rehellisyyden kustannuksella. Täysin. On tärkeää löytää tasapaino, joka mahdollistaa sekä saavutuksen että oikeudenmukaisuuden. Uskon, että keskustelu tästä aiheesta kehittyy edelleen urheilutieteen edistyessä. Oppitunti 11. Panttivankien tarina. Tarina, jonka luin, pelasti kumppanini, länsimaiset panttivangit, ja se oli varsin mukaansa tempaava. Se kuulostaa intensiiviseltä. Sen on täytynyt olla tuskallinen kokemus kaikille mukana olleille. Kyllä, ja tapa, jolla he onnistuivat pakenemaan onnen johdosta, korosti todella tällaisten tilanteiden arvaamattomuutta. Täysin. On hämmästyttävää, kuinka onnella voi olla roolinsa elämästä tai kuolemasta. Kyllä, ja se saa sinut ajattelemaan ihmisten kestävyyttä äärimmäisissä olosuhteissa. Ehdottomasti. Nämä kokemukset voivat muuttaa syvästi ihmistä ja hänen näkemystään maailmasta. Olen samaa mieltä.
Se on osoitus ihmishengestä ja halusta selviytyä todennäköisyydestä huolimatta. Kyllä, ja tällaisten tarinoiden jakaminen voi innostaa muita arvostamaan vapauksiaan ja turvallisuuttaan. Mielestäni on tärkeää muistaa nämä kertomukset, koska ne muistuttavat meitä rauhan arvosta. Oppitunti 12. Luonnon havaintoja. Robinit vetävät matoja märästä maasta, kun ei sada, mikä on kiehtovaa havaita. Kyllä, on hämmästyttävää, miten luonnolla on oma rytminsä, varsinkin miten linnut sopeutuvat sääolosuhteisiin. Täsmälleen. Niiden katsominen etsimään ruokaa on kuin näkisi pienen palan luonnon tasapainoa toiminnassa. Täysin. On mielenkiintoista, kuinka he tietävät milloin hakea ruokaa ympäristön perusteella. Kyllä, ja nuo hetket muistuttavat meitä villieläinten katselun yksinkertaisista iloista. Rakastan sitä. Se on kaunis tapa olla yhteydessä luontoon, jopa kaupunkiympäristössä. Ehdottomasti. Lisäksi se on loistava tilaisuus opettaa muille paikallisista villieläimistä ja heidän tavoistaan. Kyllä, näiden kokemusten jakaminen voi innostaa useampia ihmisiä arvostamaan ja suojelemaan ympäristöämme. Olen samaa mieltä. Tarkastellaan ja dokumentoidaan se, mitä näemme seuraavan luontokävelymme aikana. Oppitunti 13. Kasvikauppa. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Minulla on uusia pothospistokkaita, tehdään kauppaa sen jälkeen, kun olemme molemmat asettuneet asumaan. Haluaisin sen. Pothot ovat niin kauniita kasveja, ne sopivat täydellisesti vehreyden lisäämiseen mihin tahansa tilaan. Täysin. Ne ovat myös melko helppohoitoisia, mikä tekee niistä upeita aloittelijoille. Kyllä, ja rakastan kuinka ne voivat menestyä erilaisissa valaistusolosuhteissa. Täsmälleen. Lisäksi kasvien kauppa voi olla hauska tapa monipuolistaa kokoelmiamme. Olen samaa mieltä. On mukava jakaa pistokkaita ja nähdä kuinka ne kasvavat eri ympäristöissä. Kyllä, se on kuin jakaisimme pienen palan puutarhan hoitomatkoistamme. Mielestäni meidän pitäisi myös vaihtaa vinkkejä heidän hoitamiseensa. Siitä voisi olla apua. Se on hieno idea. Olen innoissani kasvikaupastamme ja sen mukana tulevista keskusteluista. Oppitunti 14. Rahoitusjärjestelmän vakaus. Säästämisen lisäksi on viisasta harkita sijoittamista ja salkun hajauttamista vakauden takaamiseksi. Täysin. Pelkästään säästämiseen luottaminen voi rajoittaa talouskasvuasi ajan myötä. Kyllä, ja sijoittaminen voi auttaa rahasi toimimaan sinulle, mikä voi lisätä varallisuuttasi. Täsmälleen. On tärkeää ymmärtää eri sijoitusvaihtoehdot. Olen samaa mieltä. Hajauttaminen voi hajauttaa riskejä ja luoda tasapainoisemman rahoitusstrategian. Kyllä, ja se voi tarjota turvaa, jos yksi investointi ei toimi odotetulla tavalla. Täsmälleen. Mielestäni on erittäin tärkeää pysyä ajan tasalla markkinatrendeistä ja muokata strategiaasi sen mukaisesti. Täysin. Jatkuva taloudesta oppiminen on avainasemassa järkevien sijoituspäätösten tekemisessä. Haluaisin tutkia sijoitusmahdollisuuksia yhdessä, se voisi olla hieno oppimiskokemus. Oppitunti 15. Pikniksuunnitelmat. Minä myös. Minulla on suunnitelma piknikille tälle viikonlopulle, ja odotan sitä todella innolla. Se kuulostaa ihanalta. Missä aiot pitää piknikin?
Ajattelen puistoa järven rannalla, sieltä on kauniit näkymät ja runsaasti tilaa rentoutumiseen. Se on täydellinen paikka. Rakastan kuinka rauhallista siellä on, varsinkin iltapäivällä. Kyllä, ja maisemat tarjoavat upean taustan hyvän ruoan nauttimiseen. Täysin. Millaisia välipaloja aiot tuoda? Pakkaan voileipiä, hedelmiä ja ehkä muutamia herkkuja jälkiruuaksi. Se kuulostaa herkulliselta. Haluaisin tuoda myös kotitekoisia keksejä jaettavaksi. Hieno idea. Yhdistetään piknikkorit hauskaa ulkoilupäivää varten. Oppitunti 16. Urheilun dominanssi. Monet urheilulajit ovat historiallisesti hallinneet tietyt maat, kuten baseball, uinti ja golf. Kyllä, on kiehtovaa nähdä, kuinka tietyt maat menestyvät tietyissä lajeissa eri tekijöiden vuoksi. Täsmälleen. Koulutusmahdollisuuksilla, valmennuksella ja kulttuurisella painotuksella voi kaikilla olla merkittävä rooli. Täysin. Se luo vahvan perinnön, johon muiden maiden voi olla vaikea murtautua. Kyllä, ja on mielenkiintoista nähdä nousevien maiden yrittävän vakiinnuttaa asemansa näissä urheilulajeissa. Ehdottomasti. Se näyttää urheilun kehityksen ja kuinka kilpailu voi muuttua ajan myötä. Minusta on myös jännittävää, kun altavastaavat joukkueet nousevat haastamaan perinteiset voimat. Kyllä. Näistä tarinoista tulee usein legendaarisia, jotka inspiroivat tulevia urheilijoiden sukupolvia. Olen samaa mieltä. Se tekee urheilun seuraamisesta niin paljon jännittävämpää ja arvaamattomampaa. Oppitunti 17. Sushin valmistus. Ajattelin kokeilla kotitekoista sushia. Entä sinä? Kuulostaa hauskalta idealta. Olen aina halunnut oppia tekemään sushia oikein. Kyllä. Se näyttää hyvältä tavalta tehdä vaikutuksen ystäviin ja perheeseen jollakin ainutlaatuisella tavalla. Täysin. Lisäksi voit muokata ainesosia makusi mukaan. Täsmälleen. Olen innoissani tutkiessani erilaisia täytteitä ja makuja. Minä myös. Onko sinulla mielessä jokin tietty resepti aloittaaksesi? Ajattelin tehdä klassisen Kaliforniarullan. Se on hyvä vaihtoehto aloittelijalle. Se on täydellinen valinta. Se on yksinkertainen, mutta herkullinen, ja rakastan makuyhdistelmiä. Olen samaa mieltä. Kun olemme oppineet siitä, voimme kokeilla seikkailun haluisempia rullia. Oppitunti 18. Taidetarvikkeet. Varma. Autan sinua mielelläni maalaamisen aloittamisessa, se on niin palkitseva harrastus. Kiitos. Olen innoissani sukeltaessani, mutta en ole varma mistä aloittaa. Ei hätää. Voimme jopa käydä yhdessä ostamassa tarvikkeita, se tekee siitä hauskempaa. Se kuulostaa hienolta. Haluaisin saada suosituksia mitä ostaa. Täysin. Hyvät siveltimet, laadukas maali ja kangas ovat loistavia lähtökohtia. Kyllä, ja olen utelias siitä, mitkä värit ovat tärkeitä aloittelijoille. Mielestäni perusvärien peruspaletti on hyvä idea, sekä valkoinen ja musta sekoittamista varten. Tuossa on järkeä. Pidän ajatuksesta kokeilla uusia sävyjä.
Täsmälleen. Maalauksessa on kyse itsesi tutkimisesta ja luovasta ilmaisemisesta. Oppitunti 19. Rentouttavia aktiviteetteja. Aktiviteetit, kuten meditaatio tai lukeminen, auttavat minua todella rentoutumaan pitkän päivän jälkeen. Olen täysin samaa mieltä. Nuo rauhalliset hetket voivat olla niin virkistäviä ja virkistäviä. Kyllä, minun pitäisi sisällyttää sitä enemmän rutiiniini, varsinkin kuinka kiireinen elämä muuttuu. Täysin. Ajan löytäminen itsehoidolle on välttämätöntä tasapainon ja rauhan säilyttämiseksi. Uskon, että jopa muutaman minuutin käyttäminen joka päivä voi vaikuttaa paljon. Kyllä. Kyse on näiden hetkien priorisoimisesta itsellesi latautumiseen. Olen myös huomannut, että päiväkirjan pitäminen voi olla loistava tapa puhdistaa mieleni. Se on upea idea. Ajatusten kirjoittaminen voi auttaa käsittelemään tunteita ja vähentämään stressiä. Olen samaa mieltä. Sitoudutaan varaamaan aikaa näille toimille yhdessä, se voisi olla motivoivaa. Oppitunti 20. Shooting Stars. Tähdet näyttävät kirkastavan koko taivaan, eikö niin? Kyllä ne on niin kaunis näky. Se on kuin maaginen hetki, kun saat sellaisen kiinni. Täsmälleen. Ne näyttävät yleensä melko lähellä maata, mikä lisää ihmetystä. Kyllä, ja on kiehtovaa, kuinka ne itse asiassa ovat ilmakehässä palavia meteoroideja. Tiedän. On hämmästyttävää ajatella heidän matkaansa luodakseen näin häikäisevän esityksen. Täysin. Rakastan toiveiden esittämistä, kun näen sellaisen, se tuntuu erikoiselta perinteeltä. Kyllä. On hauskaa uskoa, että kokemukseen liittyy taikuutta. Olen samaa mieltä. Tähtienlento voi olla loistava tapa olla yhteydessä luontoon ja maailmankaikkeuteen. Suunnitellaan pian yö tähtien alla. Haluaisin jakaa tämän kokemuksen kanssasi. Oppitunti 20. Tutki Kanadaa. Asun Kanadassa, joka on erittäin suuri maa, joka koostuu 10 maakunnasta ja 3 alueesta. Se kuulostaa kiehtovalta. Maakuntien monimuotoisuuden on oltava uskomatonta. Täysin. Jokaisella maakunnalla on oma ainutlaatuinen kulttuurinsa, maisemansa ja jopa ilmastonsa. Kyllä, ja kuvittelen, että matkustaminen Kanadan halki tarjoaa niin monia erilaisia kokemuksia. Ehdottomasti. Brittiläisen Kolumbian vuorilta Nova Scotian kauniille rannikoille on niin paljon nähtävää. Haluaisin tutkia Kanadan luonnon kauneutta, se näyttää paratiisilta ulkoilun ystäville. Kyllä, ja eloisilla kaupungeilla, kuten Torontolla ja Montrealilla, on myös paljon tarjottavaa. Voin vain kuvitella kulinaarisia herkkuja ja kulttuuritapahtumia noissa kaupungeissa. Täsmälleen. Se on täydellinen sekoitus luontoa ja kaupunkielämää, mikä tekee siitä loistavan paikan asua. Oppitunti 22. Ostokset. Täydellinen. Otan laukun ostosmatkallemme. Mitä muuta minun pitäisi harkita? Kyllä, huolehditaan siitä, että meillä on luettelo tarpeistamme, jotta emme unohda mitään tärkeää. Se on hieno idea. Tarkistuslista auttaa pitämään meidät järjestyksessä ja keskittyneinä. Täysin. Ja meidän pitäisi myös miettiä mitä tahansa erikoistuotteita, joita saatamme haluta kokeilla. Oikein.
Ehkä voisimme myös tarkistaa mahdolliset alennukset tai alennusmyynnistä ollessamme siellä. Kyllä, se voisi säästää rahaa. On aina mukavaa löytää hyvä tarjous. Olen samaa mieltä. Pidämme silmällä tarjouksia tehdessämme ostoksia. Ehdottomasti. Uskon, että meillä on tuottava ostospäivä, jos pidämme kiinni suunnitelmastamme. En malta odottaa, mitä löydämme. Tehdään tästä ostosmatkasta nautinnollinen. Oppitunti 23. Älykäs ostos. Selvä. Valitsemme siis myymälän, jolla on halvimmat hinnat maksimoidaksemme budjettimme. Kuulostaa fiksulta strategialta. Viisaalla ostamisella voi olla suuri merkitys. Täsmälleen. On tärkeää saada paras vastine rahoillemme, varsinkin kun meillä on lista. Kyllä, ja hintojen vertailu voi todella auttaa meitä tekemään tietoisia päätöksiä. Täysin. Lisäksi on palkitsevaa löytää hyviä tarjouksia ja säästää rahaa. Olen samaa mieltä. Tuntuu mahtavalta tietää, että saamme kaiken irti ostokokemuksestamme. Kyllä, ja voi myös olla hauska haaste nähdä, kuka löytää parhaan tarjouksen. Rakastan sitä ideaa. Se lisää jännitystä ostosmatkallemme. Ehdottomasti. Katsotaan, kuka löytää parhaat tarjoukset ensin. Oppitunti 24. Urheilijoiden unelmat. Nuoret urheilijat haaveilevat usein epärealistisesti ammattiurasta koulun ulkopuolelle. Kyllä, on mielenkiintoista, kuinka monet keskittyvät pelkästään urheiluun ottamatta huomioon koulutustaan. Täsmälleen. Todennäköisyys menestyä uralla urheilussa on melko pieni, mikä jää usein huomiotta. Täysin. On tärkeää, että heillä on varasuunnitelma siltä varalta, että asiat eivät toimi. Kyllä, ja tutkijoiden tasapainottaminen urheilun kanssa voi tarjota arvokkaita elämäntaitoja ja mahdollisuuksia. Olen samaa mieltä. Koulutus voi avata ovia, joita urheilu yksin ei välttämättä tarjoa. Nuorten urheilijoiden on tärkeää ymmärtää, että molemmat polut voivat kulkea rinnakkain. Kyllä, ja heidän rohkaiseminen intohimonien harjoittamiseen ja samalla kouluun keskittyminen on ratkaisevan tärkeää. Mielestäni meidän pitäisi puolustaa ohjelmia, jotka tukevat tätä tasapainoista lähestymistapaa. Oppitunti 25. Consumer Insights. Kuluttajien käyttäytymisen ja mieltymysten ymmärtäminen kullakin kohdemarkkinoilla on ratkaisevan tärkeää menestymisen kannalta. Täysin. Sen avulla yritykset voivat räätälöidä tuotteitaan erityistarpeiden mukaan. Kyllä, ja kuluttajatrendien analysointi voi johtaa parempiin markkinointistrategioihin. Olen samaa mieltä. Asiakkaiden halujen tietäminen auttaa luomaan osuvia mainoksia. Täsmälleen. On kiehtovaa nähdä, kuinka erilaiset väestöryhmät reagoivat markkinointiponnisteluihin. Kyllä, ja on välttämätöntä mukauttaa strategioita palautteen ja trendien perusteella. Uskon, että kyselyjen ja kohderyhmien tekeminen voi tarjota arvokkaita oivalluksia. Ehdottomasti. Kuluttajien kuunteleminen auttaa yrityksiä pysymään kilpailukykyisinä markkinoilla. Olen innoissani tutkiessani lisää kuluttajien käyttäytymistä, se on niin tärkeä ala. Oppitunti 26. Matkavalmistelut. Kyllä, tarvitsemme passit ja viisumit matkaa varten, pakkasitko kaiken?
Uskon, että minulla on kaikki, mutta minun pitäisi vielä tarkistaa laukkuni varmuuden vuoksi. Se on hyvä idea. Aina on parempi olla yli kuin alivalmistautunut. Täysin. Teen tarkistuslistan varmistaakseni, etten ole unohtanut mitään tärkeää. Hieno suunnitelma. Teen samoin pitääkseni asiat järjestyksessä ja stressittömänä. Kyllä, ja se on hyvä tilaisuus tarkistaa tarvitsemamme matkustusasiakirjat. Täsmälleen. Varmistetaan, että meillä on kaikki tarvittavat paperit kunnossa. Tunnen itseni varmemmaksi, kun tiedän, että valmistaudumme perusteellisesti. Minä myös. Odotan sujuvaa ja nautinnollista matkaa. Oppitunti 27. Suunnittele yhdessä. Vaikuttaa siltä, että meillä on samanlaiset kiinnostuksen kohteet. Suunnitellaan yhdessä. Täysin. Uskon, että yhteistyö tekee suunnitelmistamme entistä jännittävämpiä. Kyllä, ideoiden aivoriihi yhdessä voi johtaa upeisiin kokemuksiin. Olen samaa mieltä. On aina mukavaa jakaa ideoita ja nähdä, mitä voimme saada aikaan. Täsmälleen. Millaisia aktiviteetteja ajattelet suunnitelmaamme varten? Ajattelin, että voisimme tutkia uusia ravintoloita ja ehkä käydä paikallisessa tapahtumassa. Se kuulostaa täydelliseltä. Olen aina valmis kokeilemaan uusia paikkoja ja kokemuksia. Minä myös. Tehdään lista ravintoloista, joita olemme halunneet kokeilla ja nähdä, mitä kaupungissa tapahtuu. Hieno idea. En malta odottaa, mitä hauskoja seikkailuja suunnittelemme yhdessä. Oppitunti 28. Ruokaostokset. Tarvitsen hedelmiä, vihanneksia, leipää ja maitoa. Entä sinä? Aion napata välipaloja ja ehkä pastaa illalliseksi tällä viikolla. Se kuulostaa hyvältä. On aina mukavaa valmistaa nopeita aterioita kiireisiin päiviin. Kyllä, ja haluan varmistaa, että minulla on terveellisiä vaihtoehtoja energiani ylläpitämiseen. Täysin. Tuoreet hedelmät ja vihannekset ovat välttämättömiä tasapainoiselle ruokavaliolle. Olen samaa mieltä. Varmistamme, että tarkistamme näiden tuotteiden myynnit ostosten aikana. Hieno idea. Tuntuu hyvältä säästää rahaa ostamalla terveellistä ruokaa. Kyllä, ja voimme myös tukea paikallisia viljelijöitä valitsemalla tuoretuotteita. Rakastan sitä. Se on kaikille terveydellemme ja yhteisöllemme hyödyttävä tilanne. Oppitunti 29. Ruokavaliot. Hienoa. Luulen, että meillä on aika samanlaiset ruokamieltymykset silloin, mikä on mahtavaa. Kyllä, se tekee aterioiden ja retkien suunnittelusta paljon helpompaa, kun pidämme samoista asioista. Olen täysin samaa mieltä. Se avaa meille monia vaihtoehtoja, joita voimme tutkia yhdessä. Täsmälleen. Uusien ravintoloiden tai ruokien kokeilemisesta tulee hauska seikkailu. Kyllä, ja on jännittävää löytää uusia makuja, joista me molemmat nautimme. Rakastan sitä. Se luo yhteisen kokemuksen, jota voimme molemmat arvostaa. Täysin. Pidetään luettelo paikoista, joita haluamme kokeilla seuraavaksi. Hieno idea. En malta odottaa, että pääsen sukeltamaan kulinaarisiin tutkimuksiimme. En minäkään. Siitä tulee herkullinen matka. Oppitunti 30.
Pysy motivoituneena. Minun täytyy keskittyä voimaani ja kestävyyteeni. Onko vinkkejä motivaation säilyttämiseen tällä matkalla? Täysin. Pienten, saavutettavissa olevien tavoitteiden asettaminen voi todella auttaa ylläpitämään motivaatiota ajan mittaan. Tuossa on järkeä. Näiden pienten voittojen juhliminen voi pitää vauhtia yllä. Kyllä, ja harjoituskaverin löytäminen voi tehdä siitä nautinnollisempaa ja pitää sinut vastuullisena. Olen samaa mieltä. On aina hauskempaa harjoitella jonkun kanssa, jolla on samanlaiset tavoitteet. Täsmälleen. Lisäksi voitte rohkaista toisianne vaikeina päivinä, kun motivaatio laskee. Kyllä, ja rutiinisi sekoittaminen voi pitää asiat tuoreena ja jännittävänä. Rakastan sitä ideaa. Uusien toimintojen kokeileminen voi herättää intohimosi kuntoon uudelleen. Ehdottomasti. Tehdään suunnitelma tukeaksemme toisiamme kuntotavoitteidemme saavuttamisessa.